Ja tervetuloa vielä kertaalleen Fyssa Seiskan pariin. Tänään viimeinen YouTube-luento tarjolla, eli nyt pistetään tämä kurssi aiheiden suhteen pakettiin. Ja meillä olisi vielä kosmologiasta vähän puhuttavaa. Viimeksi puhuttiin alkuaineiden synnystä ja nämä aiheet tietysti toisiinsa aika tiiviisti myöskin liippaa. Ja kosmologia on siis tutkimusalue, joka yhdistelee aika paljon fysiikkaa ja havaitsevaa tähtitiedettä, jossa nyt sitten katsellaan erilaisilla teleskoopeilla, jotka osa tutkii näkyvää valoa ja osa sitten taas vähän muita aallonpituuksia, niin tuonne taivaalle ja katsotaan, että miltä tämä maailmankaikkeus oikein näyttää. Kun siihen laaditaan fysikaalinen teoria, jolla me saadaan tämä maailmankaikkeus tämän näköiseksi rakennettua, niin silloin me puhutaan kosmologiasta. Ja tietysti kosmologiassa olennaista on se, että me jollain tasolla noudatetaan sitä fysiikan lakeja, eli meidän täytyy onnistua olemaan sopusoinnussa mittaustulosten kanssa. Ja sitten taas tietysti kun kuvataan koko maailman kaikkeutta, niin periaatteessa meidän pitäisi saada teoria, joka oikeasti kuvaa ihan kaikkea. Ja se on tänä päivänä vielä vähän haasteellista, koska meillä on kaksi teoriaa, jotka ovat osittain ristiriidassa keskenään. Toinen on se kvanttimekaniikka tai kvanttifysiikka, noin ehkä vähän yleisemmin sanottuna, kun puhutaan sitten vielä oikein kvanttikenttäteorioista ja hiukkasfysiikoista, mutta toinen on yleinen suhteellisuusteoria, ja vaikka ne teoriat on aika irralliset keskenään, niin on tiettyjä tilanteita, joissa ne antaa ristiriitaisia ennusteita. Ja se ristiriidan ratkaiseminen on kosmologian suurin haaste. Periaatteessa, kun me lähdetään tarkastelemaan koko maailmankaikkeutta, niin me ollaan lähdetty hyvin kvanttimekaanisista olosuhteista, jossa on hyvin hyvin pientä, kaikki on äärimmäisen lähekkäin ja hyvin äärettömän pienessä tilassa tuolla alkuräjähdyksen alkuhetkinä. Ja sitten taas, kun me katsotaan tätä oikein suurta mittakaavaa koko maailmankaikkeutta sinällään, niin me puhutaan oikeasti valtaisista koko avaruuden ominaisuuksista, ja sellaisten tutkimiseen me tarvitaan yleisen suhteellisuusteorian antamia ennusteita. Eli me joudutaan kosmologiassa yhdistämään nämä kaksi teoriaa, ja ne eivät valitettavasti keskustele keskenään kauhean hyvin. Se on siis kosmologian haaste, mutta me voidaan silti tarkastella tätä maailmankaikkeutta ja miettiä, että minkälainen paikka tämä oikein on. Ja niin kuin viimeksi käytiin jo tätä, eli alkuräjähdys määritellään noin 13,8 miljardia vuotta sitten tapahtuneeksi, ja se ei tietysti nyt ole räjähdys ihan siinä mielessä, kun alkuräjähdys yleensä ymmärretään, vaan se on tapahtuma, jossa avaruus alkoi laajeta äärettömän pienestä suureksi. Ja niin kuin todettu, yksi keskeisimpiä kosmologian juttuja on tuo inflaatioteoria, eli se kysymys on siinä, että kuinka maailmankaikkeus laajenee, ja ensimmäisten sekunnin piskuisten murto-osien aikana se kirjaimellisesti räjähti suureksi, eli ylivalon nopeudella, huomattavalla ylivalon nopeudella laajeni massiiviseen mittakaavaan. Se on teoria, niin kuin kosmologiassa nyt varsinkin, kun mennään näihin ihan äärimmäisyyksiin, niin me puhutaan aika haastavasta mallintamisesta, ja sellaisen mallin laatiminen, joka selittää koko maailmankaikkeuden, on tietysti kaikkea muuta kuin helppoa. Niinpä inflaatioteoriassa tietysti täytyy muistaa, että kyse on mallista, joka selittää havaintoja, ja kosmologiassakin on tapahtunut aika merkittäviä havaintoja ja oppimista vielä viimeisten vuosikymmenten aikana, eli emme puhu vielä, tällä kertaa ei puhuta kovin vanhasta fysiikasta. Jos tämä on lukio-oppimäärän viimeinen oppitunti, niin nyt me puhutaan sellaisista asioista, joissa on tapahtunut oikeasti muutoksia vielä hyvin lähiaikoinakin jonkin verran, eli ei puhuta sellaisesta hyvin vakiintuneesta 100 vuotta vanhasta tai 400 vuotta vanhasta fysiikasta, niin kuin hyvin monesti on. On tässä puheen alla lukiossa ollut, mutta inflaatioteoria ja maailmankaikkeuden laajeneminen on tällä hetkellä kyllä jo saavuttanut siinä mielessä vakiintuneen aseman, että hyvin yksimielisesti fyysikkoyhteisö hyväksyy tällä hetkellä sen.
Alkuräjähdysterminä oli itse asiassa tähtitieteilijä Fred Hoylen keksimä sana, ja Fred Hoyle sitten taas ei uskonut alkuräjähdykseen laisinkaan. Se termi Big Bang sai alkunsa, kun Fred Hoyle oli antamassa radioon haastattelua ja kommentoi tätä alkuräjähdysteoriaa, jolla ei silloin vielä ollut tämmöistä raflaavaa nimeä laisinkaan, sanomalla, että mitä te oikein kuvittelette, että alussa oli joku Big Bang vai, ja sitten sen jälkeen vaan universumi tuli, ja niin Fred, niin me tosiaan kuvitellaan nykyään. Fred Hoyle oli varsin tunnettu fyysikko ja tähtitieteilijä, ja sillä oli paljon oikeitakin teorioita, mutta vähän samaan tapaan kuin Einstein ei oikein tullut kvanttifysiikan kanssa toimeen, niin fyysikoillakin on tietysti omat juttunsa, joihin jokainen vähän niin kuin, joiden varaan laskee, kun ei ole vielä ehkä riittävän kattavaa tutkimusaineistoa tukemaan jotain tiettyä teoriaa. Niin riitelyä on aina välillä edessä. Mutta sitten pikkuhiljaa, kun aika kuluu ja teoriaa tutkitaan ja lisää, ja haetaan koetuloksia tukemaan sitä teoriaa, niin sitten jossain kohtaa se alkaa vakiintumaan sellaiseksi, että alkaa olla aika mahdotonta löytää aukkoja siitä teoriasta, että miksi se ei toimisi oikein niin kuin sen kuuluu toimia. Ja inflaatioteoria on yksi tällainen aika tyypillisesti. No hyvin nopeasti se tosiaan se kaikkeus laajeni, ja nyt jos hypätään taas tämän meidän alkuaineiden syntymme ohi ja aletaan puhua siitä kaikkeuden laajenemisesta lisää, niin siinä me puhutaan aika monimutkaisesta prosessista. Eli jos mietitään maailmankaikkeuden laajenemista, niin mitä se oikein tarkoittaa? Ja tähän tosiaan on sellainen, että heti varoituksena, että kun menette googlailemaan juttuja, niin sieltä voi löytyä vähän mitä vaan. Ja monenlaisistakin lähteistä voi löytyä aika monenlaisia juttuja. Niin sekä amatöörien kuin ammattifyysikoiden keskuudessa on tässä vielä haasteita. Enkä sano, että itsekään kovin täydellisesti ymmärtäisin maailmankaikkeuden laajenemista, minkä sanoessaan ääneen tietysti, no, se kuulostaa jossain määrin ilmiselvältä, että miten voisin täydellisesti ymmärtää maailmankaikkeuden laajenemisen. Mutta joo, hommassa on kyse hyvin pitkälti siitä, että gravitaatio lähtökohtaisesti vetää isossa mittakaavassa ainetta koko. Eli kun me tarkastellaan maailmankaikkeutta, niin me havaitaan maailmankaikkeudessa olevien kappaleiden vetävän toisiaan jossain määrin puoleensa, ja isossa mittakaavassa ei oikein ole mitään muita voimia, jotka vaikuttaa. Sähkömagneettinen vuorovaikutus vaikuttaa varattuihin hiukkasiin, eli jos mietittäisi vaikka, että olisi joku hylkivä sähköinen voima kahden galaksin välillä suuressa mittakaavassa, niin ei oikein, me ei saada, kun me ei havaita eikä nähdä sellaisia valtavia varauksia missään, mitkä sitten sitä hylkimisvoimaa saisi aikaan, niin ei se oikein selityksestä käy. Vahva vuorovaikutus, heikko vuorovaikutus, kaksi muuta vuorovaikutusta, jotka me tunnetaan, ei myöskään ole kantamaltaan lähelläkään sellaista, että me voitaisiin puhua edes fyysisten niin kuin makroskooppisten kappaleiden välisistä vuorovaikutuksista, saatikka sitten taivaankappaleiden tai galaksien välisistä vuorovaikutuksista. Eli ainoa tuolla oikeasti sitten isossa universumin mittakaavassa vaikuttava vuorovaikutus vaikuttaa olevan gravitaatio. Mutta gravitaatio on toistaiseksi ainoastaan attraktiivinen. Eli ei ole olemassa negatiivista massaa, joka aiheuttaisi jonkinlaista hylkimisvoimaa. Gravitaatio on ainoastaan puoleensa vetävä voima. Senpä takia lähtökohtaisesti gravitaation pitäisi vetää kaikkia galakseja jossain määrin yhteen, ehkä tämmöisen pyörimisliikkeen aikaansaamana ne voi kiertää jotain rinkiä tai jotain muuta sellaista, vähän niin kuin aurinkokunnassa planeetat kiertää, mutta periaatteellisesti kuitenkin niin se voima on puoleensa vetävä, eli sen pitäisi tavallaan kiskoa sitä universumia kasaan, tai ainakin kerätä ainetta siinä universumissa kasaan. Mutta havainto on se, että maailmankaikkeuden aineen tiheys itse asiassa pienenee. Ja kun sanon, että tiheys pienenee, niin tarkoitan siis käytännössä sitä, että maailmankaikkeudessa oleva aine vaikuttaa menevän kauemmas toisistaan. Ja kun me katsotaan mihin tahansa suuntaan, niin se ongelma on joka paikassa vastassa. Eli kaikkeus vaikuttaa menevän koko ajan, tai kaikki asiat vaikuttavat menevän koko ajan poispäin toisistaan.
Ja selityksenä tähän pidetään pimeää energiaa. Ja itse asiassa tuo lause on ehkä vähän huono. Eli selityksenä ei pidetä pimeää energiaa, vaan selitys on pimeä energia. Mutta se, että mitä se pimeä energia on, niin siihen sitten voi esittää kymmeniä erilaisia teorioita, satoja erilaisia teorioita, tuhansia erilaisia teorioita siitä, että mitä on pimeä energia. Pimeä energia on siis sellainen voima, joka saa aikaan maailmankaikkeuden laajenemisen siitä huolimatta, että gravitaatio yrittää kiskoa maailmankaikkeutta kasa. Me ei tiedetä, millaista energiaa se on, me ei tiedetä, mistä se johtuu, me ei tiedetä mekanismeja, joilla se toimii. Meillä ei ole siitä oikeastaan mitään tietoa käytännössä. Erilaisia arvauksia on ja erilaisia salaliittoteorioita on, mutta pimeässä energiassa tärkeintä on käsittää se, että me sanotaan sitä pimeäksi energiaksi, koska me ei tiedetä, mitä se on. Eli siis on tavallaan väärin sanoa, että selityksenä pidetään pimeää energiaa, vaan se asia, mikä se ikinä sitten onkaan, joka aiheuttaa maailmankaikkeuden laajenemisen, se on se pimeä energia, ja sitten kun me tiedetään ehkä jonain päivänä, mitä se on, niin sitten me otetaan siitä se pimeä sana pois ja vaihdetaan se johonkin, mikä sitten sitä asiaa tulee kuvaamaan, toivottavasti. Eli pimeä energia aiheuttaa maailmankaikkeuden laajenemisen. On olemassa jokin voima, jokin energia, joka saa galaksit kaikkoamaan toisistaan, ja sen seurauksena maailmankaikkeuden tiheys laskee. Pimeän energian tiheys pysyy kuitenkin vakiona. Se on myöskin laskennallinen tulos. Eli näyttää siltä, että maailmankaikkeuden laajenemisnopeus kasvaa, koska gravitaation vaikutus pienenee kaiken aikaa sitä mukaan, mitä kauempana ne kappaleet on toisistaan, mutta pimeän energian tiheys pysyy vakiona. Se tarkoittaa sitä, että se pimeän energian vaikutus suhteessa gravitaatioon kasvaa koko ajan, ja se aiheuttaa sen, että maailmankaikkeus laajenee myöskin kiihtyvällä tahdilla. Ja tuo kiihtyvä tahti ainakin nykyisen mallinnuksen mukaan on sellainen, että meidän maailmankaikkeutemme kiihtyy nyt suurimmalla vauhdilla sitten alkuräjähdyksen, paitsi jos jätetään se inflaatio pois laskuista. Tässä heti huomiona, että pimeä aine ja pimeä energia eivät siis toki ole sama asia. Aika monesta Skifi-sarjasta tai tieteen kuvalehdestä tai muualta tulee sellainen käsitys pimeästä aineesta ja pimeästä energiasta, että ne on jotain outoa, josta meillä on joku ihmeellinen teoria olemassa, että pimeä aine on nyt tällaista, tai Skifi-sarjassa saatetaan lentää avaruusaluksella pimeän aineen keskelle, ja sitten siellä ei nähdä mitään. Jos te lennätte avaruusaluksella pimeän aineen keskelle, ettekä näe mitään, niin te tulkaa äkkiä takaisin ja ottakaa sitä mukaan, koska siitä saa Nobel-palkinnon hyvin varmasti. Tosin jos te lennätte avaruusaluksella johonkin, jossa näkee pimeää ainetta, niin todennäköisesti se Nobel-palkinnon mukana tuoma 1 000 000 euroa ei enää niin paljon kiinnosta, mutta kuitenkin. Nimittäin pimeä aine on ainetta, jota ei pysty havaitsemaan. Jos sitä ainetta ei pysty havaitsemaan, niin se ei aiheuta lentäjälle mitään suurempia ongelmia siellä onneksi. Ja tai ainut miten sen pystyy havaitsemaan on se, että siihen vaikuttaa gravitaatio. Ja siksi me kutsutaan sitä aineeksi ylipäätään, koska sillä vaikuttaa olevan jossain määrin massaa, koska gravitaatiovuorovaikutus vaikuttaa siihen. Pimeä energia sitten taas toimii gravitaatioa kumoavasti, eli se hylkii ainetta tai siirtää ainetta jotenkin tavallaan poispäin toisistaan. Ja sitten taas pimeä aine pyrkii gravitaatiossa edelleen kuitenkin vetämään muuta ainetta puoleensa. Mutta tällä hetkellä on epäilys siis, että pimeä aine vuorovaikuttaa ainoastaan gravitaation kautta, mikä tarkoittaa sitä, että se ei välttämättä edes tiedä itse itsestään muuta kuin, että se gravitaatio siinä vaikuttaa. Jos me laitetaan pimeää ainetta tyhjään avaruuteen, niin ne kaksi pimeää ainehiukkasta vetää toisiaan gravitaatiolla puoleensa, mutta
sitten kun ne kohtaa tai törmää, niin ne ei tunne toisiaan, koska ne ei ainakaan millään meidän tuntemalla mekanismilla vuorovaikuta keskenään. Saattaa olla, että on olemassa sellainen mekanismi, jolla ne vuorovaikuttaa, mutta me ei vielä tiedetä siitä silloin mitään. Eli maailmankaikkeudessa on tosi paljon selvitettäviä juttuja, joille meillä ei vielä ole selitystä, vaikka meillä on niinkin hienoja teorioita kuin kvanttifysiikka, standardimalli ja yleinen suhteellisuusteoria. Mutta noi on kaksi hyvin eri asiaa, mutta molemmat on pimeitä samasta syystä, eli puhumme pimeästä aineesta, koska me ei vaan kerta kaikkiaan tiedetä, mitä se on, mutta me havaitaan, että avaruudessa on jotain, joka aiheuttaa gravitaatiota, koska näkyvän aineen määrä ei riitä selittämään sen gravitaation voimakkuutta. Toinen vaihtoehto on tietysti, että gravitaation vuorovaikutus on hyvin erilainen kuin mitä me ollaan kuviteltu sen olevan, mutta se vaikuttaa aika oudolta, koska mikään mittaus, millä me pystytään gravitaatiota järkevästi tutkimaan, niin ei ole antanut sen suuntaisia tuloksia. Mutta pimeä aine vaikuttaa siis toisin sanoen galaksien rakenteessa siten, että niiden galaksien näkyvän aineen käyttäytyminen on hieman erilaista kuin se pelkkä näkyvän aineen määrä antaisi ymmärtää. Laajenemisnopeus, mikä maailmankaikkeudella on, riippuu siis myös etäisyydestä. Mitä kauempana kappale on, niin sitä nopeammin se kappale näyttää menevän meistä poispäin. Tuo on niin sanottu Hubblen laki, eli siellä on tuommoinen Hubblen vakio 22 kilometriä sekunnissa per megavalovuosi. Mahtava yksikkö. Jokaista megavalovuotta kohti loittonemisnopeuteen tulee 22 kilometriä sekunnissa lisää. Ja tuo kun kerrotaan sillä kappaleiden välisellä etäisyydellä, niin mielellään yksikössä megavalovuotta, niin saadaan tietää, että millä nopeudella se kappale menee meistä poispäin. Ja niin kuin havaitsette, niin mitä kauempana se kappale on, linnunradan halkaisija on tuommoista 100-200 000 valovuoden luokkaa, eli 0,2 megavalovuotta suunnilleen. Mutta sitten kun me lähdetään katsomaan muita galakseja, niin silloin me puhutaan hyvin helposti miljoonista valovuosista. Ja miljoonien valovuosien aikana se siirtymä voi olla jo sitten useita kilometrejä, kymmeniä, satoja, jopa tuhansia kilometrejä sekunnissa. Ja se aiheuttaa kohtalaisen voimakkaan Dopplerin ilmiön, eli me voidaan tarkastella valoa, joka sieltä tulee, ja siinä havaitaan spektrisiirtymä siinä valossa. Koska tuo nopeus kasvaa aika paljon, se kasvaa myöskin se etäisyys siinä samalla kohtalaisen voimakkaasti. Tuommoisella kaavalla arvioidaan sitä. Kohtuu likimääräinen kaava tai riippuu tuon vakion arvosta, kuinka hyvin tuo pitää paikkansa, mutta simppelihkö kaava, mikä voidaan sitten perustella ehkä jollain määrin yleisen suhteellisuusteorian avulla, mutta en itse asiassa ole kyllä ihan sata varma siitä. Mutta galaksit näyttää siis etääntyvän meistä, vaikka periaatteessa painovoiman pitäisi niitä vetää puoleensa, niin ne näyttävät menevän meistä poispäin. Ja se valo tosiaan kokee Dopplerin ilmiön, eli punasiirtymän, koska se galaksi menee meistä poispäin, niin silloin se aallon pituus, joka siinä valossa on, venyy hiukan pitkäaaltoisemmaksi ja sitten havaitaan punasiirtymä. Ja laajeneminen vaikuttaa siis olevan kiihtyvää, tai se aika selvästi mittaustulosten perusteella on kiihtyvää. Ja selitys tavallaan, mistä tämä voi päätellä, on se, että kaikissa suunnissa, katsottiin me mihin päin tahansa, niin kaikki galaksit näyttää olevan menossa meistä poispäin. Eli me ei pystytä tavallaan löytämään sellaista suuntaa, jossa galakseja olisi tulossa oleellisesti meitä kohti, vaan ne on kaikkialla vaikuttaa menevän meistä poispäin. Ainoa selitys on se, tai ainoa selitys, mikä on keksitty, on se, että avaruus laajenee ja vie siinä laajetessaan sitä ainetta meistä poispäin. Ja jossain vaiheessa me saatetaan saavuttaa jopa tilanne, jossa maailmankaikkeus laajenee yli valonnopeudella, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että kaukaisesta galaksista lähtevä valo ei koskaan saavuta meidän galaksia, koska siihen väliin tulee liian nopeasti lisää avaruutta.
Avaruuden laajenemista se ylivalon nopeus tai valon nopeuden rajoite ei sinänsä koske, koska silloin informaatiota ei oleellisesti ottaen kulje, vaan sitä avaruutta syntyy lisää siihen kappaleiden välille. Sitä on tosiaan aika hankala ajatella, että mitä se oikein tarkoittaa, koska universumi ei tietenkään laajene erityisesti mihinkään, vaan se itsessään vaan jollain tavalla kasvaa olematta missään silti sisällä. Toisin kuin pullat uunissa, jotka laajenee kuitenkin jossain määrin samaa logiikkaa toteuttaen, eli niin sanottu toinen rusinapullamalli Thompsonin rusinapullamallin oheen, on se, kuka laittaa rusinoita pullaan. Miettikää nyt, minkälainen ihminen laittaa rusinoita pullaan? No, jos laittaisi rusinoita pullaan, niin ne rusinathan ei siellä uunissa sinänsä laajene, eli kun se taikina kohoaa, niin se rusinoiden koko ei sinänsä muutu. Ja sama juttu on galakseilla, eli meidän tänne planeetalle tai aurinkokuntaan tai edes tähän kotigalaksiin se maailmankaikkeuden laajeneminen ei oleellisesti ottaen vaikuta kovin paljon, koska oleellisesti ottaen täällä gravitaatio pitää tämän aineen kasassa. Eli galaksi pysyy kasassa kyllä, vaikka avaruus laajeneekin, koska gravitaatio toimii paikallisesti niin voimakkaasti, koska täällä on paljon ainetta. Mutta sitten kun puhutaan galaksien välisestä avaruudesta, eli intergalaktisesta avaruudesta, niin siinä tilanteessa sitä avaruutta on siinä välissä niin paljon, että gravitaatiovuorovaikutus käy heikoksi, ja se ei pysty pitämään sitä ainetta kasassa, kun se avaruus siinä ympärillä laajenee. Eli jos nyt sitten tuommoinen 20 senttiä halkaisijaltaan oleva pulla laajenee 40 senttiä halkaisijaltaan olevaksi pullaksi, niin niiden galaksien välimatkat kaksinkertaistuu. Mutta ne galaksit itsessään pysyy hyvin samanlaisina kuin mitä ne oli aikaisemminkin. Musta on hauskaa, että tähän kuvaan on valittu tuommoinen rusinapulla malliksi ja sitten on otettu tuommoiset hyvin, hyvin kummalliset kokoluokat sinne, että niin kuin nyt pullat olisi rusinassa 10 sentin välein ja se rusinapulla voisi olla 40 senttiä tai edes 20 senttiä halkaisijaltaan oleva, mutta kukapa minä olen näitä kuvia tuomitsemaan. Mutta tämä ei tosiaan nyt ole virallinen fysikaalinen teoria, mutta tämä auttaa vähän pohtimaan sitä, että minkälainen se galaksien tai siis maailmankaikkeuden laajeneminen oikein on. Havainnot on tosiaan aika pitkälti taustasäteilyn ja punasiirtymän aikaansaamisia, eli punasiirtymässä me pystytään tosiaan havaitsemaan se, että se koko spektrisarja siirtyy pikkasen tänne punaiseen päin, pikkusen lähemmäs punaista aluetta, ja sillä perusteella on helppo päätellä tavallaan se, että jos me tiedetään, että sen spektrisarjan odotetaan olevan tämän näköinen, ja se on tämän näköinen, niin Dopplerin ilmiöstä voi helposti laskea sen, että millä nopeudella sen säteilylähteen pitää silloin loitota meistä. Ja tuossa on kuva taustasäteilystä, joka on jollain satelliitilla havaittu, ja se on nyt sitten kohtalaisen tasalaatuista, niin kuin huomaatte. Onhan siellä tietysti, tässä on muutamia tämmöisiä selkeitä alueita, joissa sitä säteilyä tulee vähän vähemmän, mutta kun puhutaan siis kosmisen taustasäteilyn, eli semmoisen 2,7 kelvinin lämpötilassa olevan lämpösäteilyn, joka on peräisin sieltä maailmankaikkeuden syntyhetkiltä, niin jakaumasta, niin näyttää tosiaan siltä, että sitä on kaikkialla aika tasalaatuisesti. Eli jos tätä taivaanpalloa tässä nyt tutkii, niin se on tolleen jakautunut kohtalaisen tasaisesti joka puolelle. Ei ole olemassa semmoista erityistä suuntaa sen taustasäteilyn suhteen. Ja se näyttää siis toisin sanoen siltä, että se avaruus laajenee tavallaan tasaisesti kaikkialla. Meiltä puuttuu origot tästä koordinaatistosta, me ei voida kiinnittää maailmankaikkeutta mihinkään yksittäiseen keskipisteeseen, vaan se näyttää laajenevan joka puolella hyvin samanlaisella logiikalla. Puhuttaessa noista isoista mittakaavoista, niin tulee tietysti aika nopeasti vastaan se, että ne alkaa vaihdella valtavista ihan käsittämättömiin ja järjettömiin ne mittasuhteet, eli musta jo tämän kotigalaksin ajatteleminen on aika mahdotonta, kun puhutaan tosiaan 200 000 valovuotta
leveästä objektista. Eli jos nyt lähetetään taskulampulla valoa taivaalle, niin siinä menee joku 100 000 vuotta ennen kuin se saavuttaa se valo meidän oman galaksimme reunan. Ja jos ihmiskunta on ollut olemassa vaikka tuommoiset pyöreät 10 000 vuotta, niin pitää jatkaa vielä kymmenkertainen aika, että siitä leirinuotiosta silloin 10 000 vuotta sitten lähtenyt valo on saavuttanut meidän galaksimme reunan, vaikka valokin kulkee kuitenkin kohtalaisen suurella nopeudella. Sen takia me mitataan vähän erilaisissa yksiköissä yleensä avaruutta. Lähiavaruudessa puhutaan yleensä astronomisista yksiköistä, eli AU:sta, Astronomical Unit. Ja se vastaa yhtä maan keskietäisyyttä auringosta. Eli me voidaan taivaan kappaleiden sijainteja vertailla helposti AU:ssa, koska silloin me saadaan etäisyydet suhteena maan keskietäisyyteen auringosta, mikä on ehkä jossain määrin käsitettävä suure kuitenkin, vaikka ei silleen konkreettisesti ehkä, niin ainakin me pystytään vertailemaan vähän sen toisen planeetan olosuhteita meidän omiin. Ja sitten kun siirrytään pitempiin matkoihin, niin yleensä toi valovuosi on sellainen yksikkö, ja eikö ole kätevä tuommoinen numero kuin 9460730472580800 kilometriä, mikä on suunnilleen sen valovuoden koko, tai tarkkaankin kai, jos nyt sitten riippuu vähän kuinka tarkkaan vuoden mitan ottaa tuohon mukaan. Mutta puhutaan siis aikamoisesta etäisyydestä. Ja se, että mikä sitten suuruusluokalla on yhden astronomisen yksikön ja yhden valovuoden ero, ei ole tietenkään mitenkään ilmiselvää, koska tuossakin me puhutaan jo 150 miljardista kilometristä, ja sitten me vaan lisätään muutama nolla perään, niin me saadaan tuommoinen valovuoden suuruusluokka sieltä, niin eihän noita ihminen pysty silleen järkevästi käsittämään. Sitten kun valovuosikaan ei järkevästi riitä, niin me usein käytetään parsekkia. Parsekki on vielä semmoinen vielä pitempien matkojen määrittämiseen soveltuva yksikkö, ja sitä mä en ole kehannut kirjoittaa tuohon edes kilometreinä tai metreinä auki sitä matkaa, vaan se on jo 10 potenssimuodossa esitettävä. Eli linnunradan halkaisija olisi suunnilleen 200 kilovalovuotta, eli 200 000 valovuotta kutakuinkin. Ja nykyhetkellä havaittavan maailmankaikkeuden halkaisija on tällä hetkellä noin 93 miljardia valovuotta, mikä on paljon, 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 miljardeja valovuosia. Ja se johtuu tietystikin siitä, että vaikka universumin ikä on vain se 13,8 miljardia vuotta, niin silloin tietysti kun sitten lähdetään laajentamaan siitä alkutilanteesta universumia, niin nyt kun universumi on koko ikänsä ajan jatkanut laajentumistaan, niin se reunimmainen piste, josta meille valoa on ehtinyt tulla, on jo paljon kauempana kuin sen 13,8 miljardin vuoden päästä, vaan se on tosiaan siellä noin 93 miljardissa vuodessa, tai puolessa siitä, jos mitataan meidän origosta lähtien liikkeelle. Lähinnä nuo yksiköt tässä nyt semmoinen lisämaininnan arvoinen, että kiinnitätte huomiota, että miten niitä käytetään. Parsekki on siis yhtä kaarisekuntia vastaava matka, kun mitataan tuommoista parallaksikulmaa. Eli etäisyyksiä voi määrittää tähtitaivaalla parallaksin avulla, ja se näyttää, se tarkoittaa tuon tähden semmoista näennäistä liikettä tuolla taivaalla sitä mukaan, kun maa kiertää aurinko. Eli kun maan paikka vaihtuu, niin me katsotaan sitä tähteä aina vähän erilaisesta suunnasta, ja sen paikka näyttää vaihtuvan tuolla taivaalla. Hyvin, hyvin vähän tietysti, koska meidän maan liike auringon ympäri on suhteessa hyvin pieni, mutta sen verran, että me pystytään se mittaamaan kohtalaisen tarkasti. Näitä on itse asiassa pystytty mittaamaan aika tarkasti jo aikaisin, eli tämä ei ole edes välttämättä pelkästään nykyaikaisen tähtitieteen juttu, vaan näitä on mitattu jo kaukoputkilla hyvin pitkään. Mutta puhutaan tosiaan siis tuhansista valovuosista, eli edelleen hyvin, hyvin pitkistä matkoista. Ja
hyvin pieni, yksi parsekki on siis yksi kaarisekunti, mikä on tosiaan pieni osa astetta vielä kaiken kaikkiaan. Mainittakoon nyt siis vielä pimeästä aineesta ja energiasta sen verran, että tosiaan tunnetusta maailmankaikkeudesta pimeää ainetta on laskennallisesti 26%. Me ei tiedetä, mitä se pimeä aine on. Se voi tietysti jakautua vielä osiin erilaisiksi aineiksi, tai sitten se on jotakin ihmeellistä gravitaatiotahnaa, mutta se on vielä selvittämättä. Sanotaanko, että mielestäni helpoimpia tapoja saada Nobel-palkinto on se, että jos löytää mummolan vintiltä pimeää ainetta ja pystyy selittämään, että mitä se on. Tai toinen vaihtoehto on se, että pystyy tekemään mittauksen, jossa samaan aikaan havainnoi elektronin kulkevan, kummasta reiästä elektroni kulkee ja saa interferenssikuvion silti aikaiseksi, eli kiertää Heisenbergin epätarkkuusperiaatetta. Näillä kahdella tavalla, jos saatte Nobel-palkinnon, niin onnittelut. Ne on lähtökohtaisesti tällä hetkellä semmoiset, mistä mä kuvittelisin, että on helpoin saada Nobel-palkinto. Pimeä energia on ehkä kolmas, jos selitätte, että miksi 69% maailmankaikkeudesta on energiaa, joka aiheuttaa maailmankaikkeuden laajenemisen, niin se on varmasti verrattain merkittävä tulos. Mekanismi on tuntematon, vuorovaikutukset on tuntemattomia, eli tuolla voi olla jotain todella, todella suurta vielä löydettävissä, mutta toisaalta se ei välttämättä ole, vaikka me sitä pystyttäisiin paremmin selittämäänkin, niin se ei välttämättä ole kauhean mielenkiintoista meidän kannaltamme, koska tällä hetkellä me ollaan siinä uskossa, että me ei pystytä vuorovaikuttamaan noiden kanssa mitenkään, eli jos se pitää paikkansa, niin tietysti me hyödytään aika vähän pimeästä energiasta, vaikkapa energiantuotantovälineenä, koska meillä ei ole kykyä vuorovaikuttaa sen energian kanssa, niin sen muuntaminen vaikkapa pimeä energia voimalassa lämpövoimaksi ja lämmöllä sitten generaattorien virran lähteeksi, niin se ei välttämättä ole kovin helppoa. Mutta monenlaisia malleja on tarjottu, joista en tässä uskalla esittää teille yhtäkään. Ja ne on todennäköisesti kaikki väärin, mutta aina voi yrittää. Me tunnetaan toistaiseksi siis 5% tästä maailmankaikkeudesta suurin piirtein. Ei me tunneta sitäkään kokonaan, ei nyt sanota, että me sitä oikeasti tunnettaisiin, mutta siis 5% me ollaan vähän hajulla, sanotaanko näin. Vähän olisi vielä tutkittavaa. Ja vähän olisi vielä tutkittavaa, se olisi tämän kurssin osalta tämä luennointi tässä. Me seuraamme, sitten tapaamme kokeessa, ja jos katsot näitä luentoja joskus myöhemmin, niin onnea omiin suorituksiisi. Tämä YouTube-sarja päättyy tähän.